päästä. Joo. Tavallaan niinku tasaisen. Siellä olisi vähän trollia tiedossa. Tulin Tonin kanssa kattoon aamurollit tähän Nokialle. Mennääs vähän haistelee. Ai, huipulla ollaan. Pelkkää kallioa joka suuntaan. Komeeta. No niin, otetaan sitten ensimmäinen rolli. Jyrkkä kuin mikä, mutta videollahan se ei näytä ikinä miltään. Yeah! Hienoa. Okei. Kivi vähän. Nyt ollaan paikan isoimman rollin äärellä, joka ei tietenkään näytä kameralla miltään. Mutta tää on melkoisen massiivinen ja jyrkkä. Etujarru on melkein pohjassa. Huge! Jaha, nyt koitetaan vähän teknisempää linjaa. Pieni droppi, sitten ilkeä vaikea kivikko. Ja järkyttävän iso rolli. Kumpikaan ei ole vielä kertaakaan mennyt tätä ehjänä ilman jalkakosketuksia läpi, kun tuossa kokeiltiin, mutta kokeillaan nyt uudestaan. Oho, poliin otti maahankin. Noi! Ja se heti kato, kamera tuo semmoisen paineen, että rupeaa tapahtua. Onko komeat maisemat? Onko komeat maisemat? Oo. Korkea rolli. Tosta kun äsken mittailtiin, niin ei se ollut kuin 35-40 astetta. Helppoa. Niin. Ja lähemmäs tuli. Sitten enemmän pelotti. Miksi mä ajan näin hiljaa? Niin. Oikeesti. No worries. No worries. Eikö mun mielestä hienosti kompressio tehnyt sinne pohjalle? On se iso. Noniin. Sitten on meikäläisen vuoro kokeilla toi jyrkempi osuus. Täältä se näyttää sillä tavalla, että se niinku vaan putoo. Wow! Jaha. Seuraava rolli. Tätä ei olekaan vielä kokeiltu aikaisemmin. Tää on off camper. Tää on vähän likainen. Helppoa. Helppoa. Ei voi mitään muuta kuin sanoa, että helppoa. Pelottavaa, mutta helppoa. Joo, ehkä se puskakoivun meet oikealta ja heti sen koivun jälkeen vasemmalla. Ihan niinku. Mä menen tästä mättäältä. Ja siinä näkyy toi loivempi insertti. Pikkusen jyrkkä toi. Just mahtui pyörä tonne väliin. Ei.
Yeah boy. Kokeillaan tästä tämmönen portaikko. Sieltä se tuli. Sieltä tulee vielä Toni. Se oli tämmönen. Se oli semmoinen. Otetaan siitä se rolli sinne hiekkamäkeen. Noin! Siinä oli rolleja. Komea paikka täällä Nokian. Mikäli Pinsien suunnilla, voimalinjan alla, Porin tie toisella puolella tää, joku lie Pinsien tie toisella puolella. Hieno paikka. Jatketaan ensi kerralla ja se on moro!